Morjesta. Joku kysyy, että minkä takia mä en käyttänyt tätä mun ultraäänipesuria tämän MSI:n nestejäähy pesuun. No eihän minä muista, että mulla tämmönen on. Eli pestään tämä ja tuo. Eli näinpä, että noin kietyn tavaraa nyt, vaikka mä tänne uudet nesteet laitoin. Eli siellä on jonkun verran tavaraa tuolla sisällä kumminkin. Eli heitän tämä tonne ja sitten tuo. Sitten mä tuossa kääntelen jonkun verran, että saadaan joka puolta sen suurin piirtein tehtyä. Mutta joo, katsotaan vaikuttaako tämä sitten mitään niihin lämpötiloihin. Voi olla, että vaikuttaa. Tai sitten ei vaikuta. Pianahan se selviää. Ja on kyllä aivan puhtaan näköinen, nyt ainakin ulkoa päin. Mä oon taas aika monta kertaa käännellyt. Että pitäisi olla sisältäkin aika puhaa, sen tiedä sitten. Mä 60 astasin tän laitoin. No on tää vesi nyt ainakin jonkun verran likasempaa, mitä tää oli silloin aluksi. Joo. No joo, katsotaan kohta miltä nuo näyttää. No joo. Täältä näyttää tämä ultraäänipesurin pohja. Eli kyllä siellä jotain niin kuin moskaa oli siellä kennon sisällä ihan varmastikin. Ja tämä nyt näyttää ihan samalta kuin mitä se olikin. Joo. Eiköhän laita kasaan ja kokeillaan vaikuttiko mitään, toivottavasti. No niin, ja taas olisi totuuden hetki luvassa. Eli tehtiin vaan se ultraäänipesurilla se putsaus tänne. Ja tämmöstä nyt näyttää tää tietokone tässä ollut käynnissä puoli tuntia. Elikkä no, lämpö on nyt 3,4 ja se oli, oliko tuo 3,5 vai 3,6 ennen. Eli tässä nyt on no, ihan minimainen parannus, ehkä joku aste tai kaksi. Lämpötila on nyt alempi. Joo, mutta laitan testiä taas tulille, niin katsotaan mitä tää näyttää. Katson täältä taas tää CPU-stress-testi. Joo, heti tulee tuo Thermal Throttled. No mutta kattokaapas nyt, tänne menee nyt 150 wattia, kun se oli viimeksi 140 wattia. Tai jotain parannusta näköjään on tapahtunut. Mennään katsoa täältä. No joo, aika niinku... aika sama, en mä tiedä. Onkohan tässä mitään eroa. Täällä meillä oli joku 6-5 muistaakseni viimeksi. Nyt on 5-5, mutta sehän nousee tästä pikkuhiljaa koko ajan. Ja tuo korea tuolla on ihan samassa näköjään, että ei oo ero. Katsotaanko täällä hyydyn meidän tehot täältä jo. Ei, kyllä vieläkin. 150 wattia tuo tulee.
Joo. Kyllä. On tämä jollain asteella parempi, mutta miten paljon? Niin? No, vähän sen. No joo, semmoista 150 wattia. Ja pikkasen on nuo lämmöt nyt matalammat. Minussa oli 65, nyt oli 63. Että niin kuin pieni parannus oli ja me saatiin tehoa pikkasen paremmin, niin joku 10 wattia kuin mitä vertaisi aikaisempaa. Mutta muistaakseni kun tämä oli kunnossa, niin tässä oli 170 wattia. Että meiltä vieläkin puuttuu 20 wattia sitä, niin kuin sitä niin kuin alkuperäisestä. Koska justiin tämä thermal throttlingi tulee. Tätä ei kyllä ennen ole tullut, mutta en mä tiedä, tähän voi olla päivittynyt tää Intelin tää Extreme Tuning Utility, en tiedä sitten. Ja tää voi olla ihan erilainen kuin silloin pari vuotta sitten, kun mä näitä testejä on tehnyt. Mutta joo, oli sitä vähän hyötyä kumminkin, ettei ollut ihan turha homma. Tehdään nyt tää sama penkitys vielä, mikä tehtiin silloin aikaisemmin. Eli mä tein tämän silloin pari vuotta sitten tämän testin, saatiin 7791. Ja ainut ero tässä nyt on, että tässä on nyt Windows 11 eikä Windows 10. Ei se nyt tietenkin voi vähän vaikuttaa tähän, mutta tuskin nyt juurikaan. Ja tällä lämmöt oli maksimissaan 75 silloin. Ja laitaan täältä tämä testi vaan tulille. Seitsemän kolme yhdeksänkymmentä. Eli me jäätiin semmonen 400 näköjään. En tiedä, mitä tuo nyt merkkaa sitten tuo 400 näissä pisteissä, mitä nämä on, mutta aika paljon kumminkin jäätiin. Tähän loppuun vielä tämmönen pikkunen vinkki, eli nykyään näyttiksen kellotus on tosi helppoa. Eli tämä on Nvidia-appi, mikä muuta tässä on päällä. Niin täältä mennään tänne järjestelmään, suorituskyky ja täällä näin on tämmöinen automaattinen viritys. Eli tämä hoitaa sen näyttiksen kellotuksen automaattisesti. Tämä on tosi näppärä. Mä oon itse käyttänyt ennen MSI Afterburner kellotukseen, mutta ei ole enää tarvetta ollenkaan, kun tää on tää Nvidia apis tämä näin jo. Ja tämä siis ei näy vielä, jos täällä kato pitää olla tämä, täältä mennään tuonne asetukset ja tietoja, niin täällä on tää näitä beta-versioita, jos haluaa kokeilla, niin tämä on vielä beta-ominaisuus tämä näin, että tämän saa käyttöön. Mutta tämä on siis aivan yhtä hyvä kuin se Afterburneri, että voin kyllä suositella. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!